Are you ready? Stand by. If you're finished, unload and show clear. If clear, hammer down. Holster. Aika 36.04. 36.04. Oikein. Saksaa. Paikkurit. A, C. Saksaa. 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 Joo, mut siis musta se on vaan jotenkin. AC. A, C. Saksaa. Saksaa. Nyt kun mulla on näitä omalaidattuja, niin on oikeesti kiva ampua. Ei oo semmosia pahoja. No onks mäkin sinne missä? Onko se missä? No en mä siellä osumaan näe. C. Maikki. Sanotaan nyt. C. Missä? AC. A. Se korjasit ton, mut se meni jotenkin. Saksaa. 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 Periaatteessa joku ihme niinku veti pystyyn paukun sen niinku. Joo. Ja, no se näkee nytkin on vähän hassusti. Joo, kahta tulos yhtä. Niin onkin muuten, joo. Onks tää kynsi sit vähän levennyt täältä ylhäältä? Se voi olla, että siis täytyy laittaa handelle noin. Nää oli tulkattu. Joo, kaikki on tulkattu. Itse ladattu 9. Edes näin päin. Okei, toi oli Sä oot tuomaroinut liikaa. diplomaattinen toi. Niin sun piti mulle näyttää ensin. Yes. Mitä Paalo? No voi sitä nyt vähän kattoo, mitä ne on losseja tai jotain. Tää saattaa olla. Tää löytyy maan sisästä, että tää niinku syvemmältä. Joo, ei siis mulla päälle. tää itse asiassa on varmaankin, jos kattoo. Heitä pois. Seuraava ampuja. Joo, vitun saatana lipas. 2 lipasta oli tuunattavana justiin ja toinen pilas Viron kisan ja tää toinen nyt sit pilas tämän vedon. Sulla meniskään tossa, niin ei sormi käynyt niin nopeasti kuin ajat. Joo, kyllä. Katoin sitä kun lähitä. Ei pelkää ulkona taaksepäin. Miten muuten meni? Aika varmaan hidastun ton teppuilun takia. No toi oikeesti toi, että sovitettu vauhdin niinku just tällainen, että mitä helvettiä niinku lähdetään menee ennen kuin ammuttaa. Se on semmonen niinku. Ei tullut niin vähän treenattua, että pitäis nyt taas jotenkin kunnolla niinku kääntyy se homma. Kiva stekki oli. Mä tykkäsin tuossa. Tuossa oli paljon tuollaista niinku eri asuluokilla erilaisia pahiksia. Ja kun mun mielestä sekin on hyvä, kun mä sitten taas kun Hande tekee monesti nostaa käy, kun tää ilmeisesti on Hande tekemään ainakin. Joo. No vähän vaikuttaisi. Niin. Joo, on tää Hande. Niinku noit on sitten mitä niitä on käynyt tuolla silloin muualla käynyt, niin ne on jotenkin musta ihan sairaata, kun sun pitää ampua niin ihan vitun kauas. Kun et sä pistoilla ammu oikeesti kauas. Niin se on IPS se USPSA. Virossa oli sama niinku nyt kun oli se, missä oltiin viimeksi, Joo. mikä se nyt oli, Battlefield Open. Niin se oli kans niinku lyhyitä matkoja, niinku pistooli homma. Jos se mahtuu kiväärin väliin, niin se on kiväärin matka. Niin, no.
Ja sitten sekin ihan ideana vaan sitä, että ei se haittaa, että jos joskus on pitkiä. Joo. Ja siis mun mielestä on makeata, kun tässäkin on tämmöistä oikeasti lyhyttä. Sitten Joo. tuossa on varmaan joku ehkä 15 metriä pisimmillään. Joo. Ja ei silloin mun mielestä ole niinku mitään, mun mielestä on kivaa sellaista, mutta sit jos on sitä, että sä ammut kun jossain Kouvolassa, kun ne ammuttiin vittu 40 Pistol sniper match. niin joo, ei mitään Joo. vittu järkeä. Sen takia mä otin sellaisen pienen boikotoinnin, että mä en lähde enää Kouvolaan. Mä oon 2 kertaa ollut ja ampunut molempien kauden huonoimmat tulokset Kouvolassa. Mitä se kertoo ampuja? Ei vaan osaa. Mika, saako se olla randomilla tää? Mä oon tottunut siihen randomiin. Niin. Älä siis Vai pitääks mun totuttele pois. Okei, hyvä. Ei se siis niinku... Joo, se vaan nyt tossa muutama tommonen nopea lähtö on ollut sit kun... Ei se mun mielestä se on se, että niinku are you ready stand by ja sit odottaa sen järkevän pari sekkaa ja Joo. sit painaa nappiin. Niin. Mä oon siihen randomiin tottunut siihen standby kohdalla painaa, niin sitten tulee... Ja meillä on 50. Eiköhän se mene selkärankaan. Tietysti se niinku tekee niinku itse... Pitäisi olla niinku... Mutta jos yleensä ei käytä randomia... No ei, siis ei mä yleensä ole nähnyt, että kukaan käyttäisi, mutta niinku... Opetella vaan väärän tavan. Ja tietysti siinä on myös se, että niinku tavallaan voihan sinne sitten tulla joku niinku seisjuttu. Mitä 13 taulua? Ja sit jos sulla on se jo niinku laskuri laskemassa, että kohta piippaa, niin se on tavallaan hyvin kaukaa haettu teoreettinen juttu, että... Siihen ei pysty vaikuttaa enää. Niin. Kukas kirjuroi, että mä rupeen vaihtaa romuja, kun mä seuraan. Mennäänkö siellä tänne? Joo, mulla on ehkä niinku jopa toi niinku... Sanoisin, että mä oon yleensä pärjännyt paremmin, jos on vähän semmoista pistol snipingia. Jotenkin toi niinku liikkeestä ampuminen on semmoista, mitä ei oo tullut niin paljon. Ja just toi, että sais niinku sovitettua ton... Mulla on ihan täydellinen pläni, miten nätisti toi lähtö menee. Niinku, et paikaltaan ne 2 oikean puoleista ja sit niinku siitä lähtee samalla jo liikkeelle. Liikaa vauhtia. Toki on vähän muista 2 pistettä. Ampuuko niinku tavallaan kaukaa vai ei? Jos sä joudut kuitenkin menee tonne lähelle, niin se on niinku siinä mielessä turha. Vähän mua kyllä. Muuten oli aika ihan ok ja muuta, mutta sitten... Kuinka monissa kisoissa sitten käytte?